Moi! Mä oon Heidi Ahoniemi ja mä työskentelen liiketoiminnan kehityspäällikkönä Helenin vetytiimissä. No, mitä siitä vedystä siis oikein tehdään? No, vaikka minkälaisia asioita. Sitä voi käyttää sellaisenaan polttoaineena, vaikka raskaassa liikenteessä tai energiantuotannossa. Vedyllä voi korvata hiiltä terästeollisuudessa, kun siellä pelkistetään rautaa. Kemian teollisuudessa vetyä voi käyttää raaka-aineena, jolloin siitä voi rakennella vaikka minkälaisia aineita, kuten puhtaita lannoitteita tai hiilineutraalia lentokerosiinia. Ja jopa ruokaa voi tehdä vedystä. Suurin käyttökohde tulee kuitenkin olemaan raskaan teollisuuden hiilidioksidipäästöjen vähentäminen. Sen lisäksi, että puhdas vety mahdollistaa päästövähennykset teollisuudessa, veden tuotannolla on myös paljon hyötyjä sähkö- ja lämpöjärjestelmien kannalta. Veden tuotantoon tarvitaan paljon sähköä, ja veden tuotanto voi toimia merkittävänä tasapainottajana sähkön kulutuksen ja tuotannon välillä sähköjärjestelmässä, kun sähköä voidaan tuottaa silloin, kun uusiutuvaa tuuli- ja aurinkoenergiaa on paljon tarjolla, ja vähentää veden tuotantoa silloin, kun on tyyntä ja pimeää. Lisäksi tuuli- ja aurinkoenergiaa voidaan periaatteessa varastoida vetyyn, koska vety on helpompi varastoida suuressa mittakaavassa kuin sähköä. Veden tuotannossa syntyy myös paljon hukkalämpöä, ja Helenin vetyprojekteissa tämä hukkalämpö aiotaan ottaa talteen, ja sillä aiotaan lämmittää helsinkiläisten koteja. Näin Helenin vetyprojekteista tulee maailman energiatehokkaimpia.